Moi. Mikko Tuomi tässä. Sun mennä käsi siihen eteen. No niin, hei. Moi. Olen Mikko Tuomi. Tämä on minun video-CV vuosimallia 2020. Aloitetaan nyt sitten. Sen takia tässä nyt kerran olet. Eli mä toimin viimeksi Nordeassa Business Banking -yksikössä taloushallinnossa. Tein siellä erilaisia taloushallintojuttuja. Mun vastuualueet oli niin kuin hyvinkin pitkälti samat kuin kontrollereilla tai business kontrollereilla. Tosin assistenttirooli on kyseessä, mutta kuitenkin ei merkitystä. Sitä ennen mä oon ollut erityyppisissä myynnin tehtävissä. Mun tehtäviin on kuulunut sekä uusasiakashankintaa ja sitten myös nykymyyntiä. Valtaosa asiakkaista on ollut kuluttaja-asiakkaita, mutta sitten myös niin kuin yritysmyynnistä on kans kokemusta. Eli tällä hetkellä uskon, että voisin olla teidän firmalle oivallinen valinta, koska olen tosi myyntihenkinen, tosi tarkka ja sitten myös niinku tunnollinen ja sitten myös kielitaitoinen. Eli osaan muun muassa niinku englantia ja ruotsia ja sujuvasti sitten myös niinku ranska ja kiina löytyy sitten myös repertuaarista. Sitten myös tähän bonuksena voin sanoa, että koska mä teen nyt tällä hetkellä niinku tämmöisiä niinku myyntiin liittyviä coaching-videoita YouTubeen, koska täältä sen löysit, niin ehdottomasti kannattaa sitten se katsoa. Jos tykkäät myynnistä. Jos et tykkää myynnistä, niin ei kai siitä sitten sen enempää. Sitten myös sivistän itseäni lukemalla ja suorittamalla erilaisia sertifikointeja liittyen data-analytiikkaan sun muuta. Eli uskon, että voisin olla teillä oivallinen matchi. Ja laitan tuohon alas linkin, missä on kaikki mun tiedot itsestäni. Muun muassa toi mun LinkedIn-profiili, eli sieltä voit ottaa sitten suoraan yhteyttä. Niin jutellaan sitten enemmän. Eli eikä tässä sitten mitään muuta kuin hei, kiitos kun jaksoit katsoa tämän videon ja sitten vaan moikka! Moi!